Ciao, ciao. Ciao ja oikein paljon tervetuloa seuraamaan vuoden viimeistä vlogia. Tällä videolla saatte kuulla vähän intti-elämää, intistä, metsin kuulumisia sekä ihan vaan ylipäätään perinteistä meikäläisen hienoa vlogia. Nyt kuitenkin ensimmäisenä juuri heränneenä kello on about 8.30 ja mä ajattelin, että mä nyt käyn tekemään aamutoivat, teen aamupunkan ja puheen päälle. Tässä on samalla kun mä itse asiassa puhun, niin mä voin selittää, että siis mitä mä edes teen intissä kautta. Mä en ole varmaan sanonut sitä, mutta tosiaan niin kun mä oon lähtenyt Niinisalosta, vetänyt alkoskauden siellä ja mä saan sit siirron tänne Turun Pansioon Merivoimiin. Nyt vasta jälkeenpäivän mä oon tajunnut sen, että kuinka sille erilainen sekä todella siisti chanssi toi on ollut. Siis vaihtaa ylipäätään siis se, että palveluspaikka on vaihtunut 300 kilsaa lähemmäs kotia, niin onhan se aika paljon kivempi. Sekä tosiaan mun mielestä on vähän erikoista, että maavoimista pitää tekee merivoimia. Mut ihan kiva. Mun tosiaan siis toi koulutushaarani on siis graafikko, katsomaan vielä tarkemmin sanottuna laivastosoittokunnan viestintävarusmies. Nimenomaan siis teen vähän niinku tätä videoprojekteja sekä kuvaprojekteja todella paljon laivastosoittokunnan somea niinku aika siistiä viranomaistilille. Mulla on tosiaan työpari, aika erikoista, meitä on 2. Ja se on itse asiassa silleen, ei oo entuudestaan tuttu, mutta siis ihan raisolainen Juuso, joka on tosiaan siis niin kuin ihan älyttömän hyvä jätkä. Pakko sanoa tähän väliin shoutout Juusolle. Myös siis tarkemmin sanottuna toimistomme, eli missä on siis kaikenlaiset laitteistot ja kaikki nämä on siis historiallisella merivoimien esikunnan niin kuin tontilla, eli Turun Heikkilässä, eli käytännössä niin toisella puolella kaupunkia, missä tämä meidän kasarmimme on, eli Turun Pansio, rannikkolaivasto. Niin joka päivä siis minä ja Juuso työparini mennään Heikkilään sen toimistolle. Varmasti muistamaan hyviä hetkiä siltä autoreissulta, koska yleensä meillä pauhaa musiikki ihan älyttömän lujaa siellä autossa. Ollaan vedetty Katri Helenet ja kuulen kaikki Machine Gun Kellyt ja kunnon Suomi-popin hitit ihan täysillä. Ja siis kaikkihan tämä tarina, eli Intti, sai alkunsa siis 7.7. heinäkuussa 25. Ja niin olen 9 kuukauden mies. Eli meillä se Intti silloin päättyy maaliskuun 18. päivä. Ja sitä odotan innolla. Muistaakseni tämänhetkinen TJ taitaa olla tässä uuden vuoden aattona 78. Varmaan saatatte huomata, että tää tuossa tosiaan oo ees ketään. Mutta tosiaan nyt kun on uuden vuoden aatonotto, kaikki on lomilla. Ja justhan tossa oli myös mullakin siis joululomat. Nauttisin niistä tosi paljon. Tekee oikeesti ihan hyvää olla himassa. Juhlia perheen kanssa jouluja ja välipäiviä. Nyt uuden vuoden aattona siis mulla on siis yksi keikka Heikkilässä, kuvauskeikka. Omasta mielestä ehkä vähän turha, koska siis se oli ylipäätään tukipyyntö, että niitä kuvia ei saa julkaista meidän missään tilille. Mä menen vaan sinne ottaa kuvia, kun siis siellä oli yksi semmonen tapahtuma. Mä en ole ihan varma saanko kertoa asiasta, mutta parempi olla kertomaan. Aika lyhyt tapahtuma tuossa kello 12 aikaa. Se on vaan tämän päivän agenda ja sitten illalla päästään kuitenkin lomille heti taas. Tosiaan tää ei ole normaali päivä minulle tai koko yksikölle, koska normaalisti herättäjästä avaat siinä 6 aikaa, mä heräsin jo 8.30. Sekä siis sen myötä tietenkin toi meidän ruokailu eli aamupuolella lounas on brunssi tänään ja saa tulla Bukessa tosiaan vähän aiemmin. Myöhemmin siis. Nyt otin siis aika jälleen tullut hyvästellä tämä mesta. Onneksi ihan taas vähäksi aikaa. Sitten lähdetään syömään. Tadaa! Siinä se aamiainen oli aika jees ja vielä juttelin Fajan kanssa tuossa puhelimessa. Otin ihan iisisti niin sanotusti. Mutta nyt seuraavaksi lähdetään täältä kylmästä Pansiosta toisella puolella Turkuun, eli toimistolle sinne Heikkilään. Ja nyt tosiaan, koska työpariani ei ole täällä, jolla olisi ajokortti sekä ajolupa, niin meikäläinen joutuu menemään bussilla, ei käytännössä täällä on vähän pirun kylmä. Ei se mitään, kyllä kestetään. Nyt mä olen toimistolla. Siis tuo ulkona on ihan älyttömän kylmä. Mä voin tosin kävelee silleen aika paljon. Ja voin sanoa, että kyllä vähän jäät paikat, mutta meikä ainakin hyvin aikataulussa. Keikka alkaa noin tunnin päästä. Tossa ihan naapurissa tässä soittokunnassa varmaan nopeasti tsekkaamaan kamerakamat tosta noin. Ja sitten ei muuta kuin kohti Heikkilä sotilas kotiin. Ja sitä kuulumisesta käytännössä
Siis mä miettisin ensin, että olisi aika hauska idea mennä kuvaamaan käytännössä vuoden takaisen kuvauspaikkaan, eli siis Puolellanmäellä, jos mä siis kuvasin ton mun ensimmäisen videon tälle kanavalle. Jotenkin mun mielestä tosi cringe ja outo video, mutta jostain pitää aloittaa. Myös siis mä tajusin sen, että en todellakaan halua mennä tänään kuvaamaan sinne, koska siellä on ihan todella kylmä. En aio mennä sinne, niin sen takia mä voin nyt kertoa siis teille jotain kuulumisia tai ylipäätään tulevaisuuden suunnitelmia. Siis mulla on ollut pari vuotta jo käytäntönä se, että mulla on Notionissa listattu niin kuin vuoden jokainen kuukausi allekkain ja sit mä oon kirjoittanut jokaisesta kuukaudesta jotain plussaa ja jotain miinusta. Jokaisesta kuukaudesta jotakin tekstiä sinne. Mä yleensä just teen sen tälleen niin joulukuun lopussa. Sitten se on hauska muistella sitä, mitä on niin tapahtunut vuoden aikana. Ja eilen itse hoksasin, että tällainen vuosi mulla oli. Ja mä nyt silleen ihan välttämättä tiedä, mitä mä siitä haluan jakaa. Mun vuosi 2024 oli silleen tosi rankka. Ja se ehkä myös vielä jatkui vähän silleen alkuvuoteen. Oli muun muassa paskoja ihmissuhteita. Mä tuhlasin paljon rahaa, niin aika paljon kaikkea muutakin. Myös ihan siis todellakin hyviä asioita. Mutta kuitenkin, siis jos miettii sitä koko vuotta, niin mä sanon, että mulla on mennyt ihan hyvin. Siis mun tavoitteita tälle vuodelle ei tietenkään ollut. Mä oon kirjoittanut sinne viime vuoden joulukuussa, että elättää vuosi normaalisti, mutta elää vähän paremmin. Ja mä voin sanoa mun mielestä ihan rehellisesti, että mä oon niinku mun mielestä ihan onnistunut siinä. Mä oon ehkä elänyt paremmin kuin viime vuonna. Jos joku miettii, että miten, niin en löydä siihen välttämättä oikeaa vastausta. Oli kivempi vuosi kuin viime vuonna. Tietenkin tänä vuonna mä oon ollut nyt jo yli puoli vuotta Intissä, niin se on ehkä silleen vähän erikoista aikaa. Ei oo ollut samanlaista meininkiä kuin viime vuonna, mutta muun muassa se, että mä oon tänä vuonna valmistunut. Mä oon ensinnäkin päässyt Inttiin tai mennyt Inttiin ja tutustunut paljon uusia ihmisiä ja kehittynyt media-alassa ihan helvetisti. Päässyt vaikka erotuomarin akatemiaan, no se on kyllä ensi vuoden hommia. Myös siis saanut ehkä taas semmoisen niinku musikaalisen niinku kiinnostuksen taas niinku uudelleen roihuamaan. Niin kuin varmasti moni tietää, mä oon todella suunnitelmainen jätkä ja mä haluan lähes aina tietää jotain jo tulevasta. Ja nyt jos alkaa miettiä sitä ensi vuotta, 2026, mitä on luvassa? Mä en tiedä. Ja se mua ärsyttää aika paljon. Yksi asia heti valmiiksi voi sanoa sen, että niin kuin tammi-maaliskuu mä oon Intissä. Eli luultavasti Intti-arki vie mennessään ja silleen alkuvuosi on luultavasti ihan yhtä tylsää kuin melkein nytkin. Mut Intin jälkeen siis mulla ei ole mitään hajua, mitä mä haluan itseltäni tai mikä on mun elämän suunta sen jälkeen. Jos totta puhutaan, niin ei sitä tarvitse tietää. Mut minä, suunnitelmainen Aaron, haluan sen totta kai tietää. Mutta se niin kuin, on paljon kiinnostuksen kohteita ja mä oon miettinyt, että mikä mua vetää puolellaan, niin kuin musa, media, sote vai jotain siltä väliltä. Hyviä puolia tällä hetkellä on vielä Intissä se, että siis mä saan ammattilaisten apua ja mä oon ajatellut mennä juttelemaan just sotilaskuraattorille tai sotilaspastorille, papille, koska hän on kuitenkin alan ammattilaisia ja niin kuin siis ne on ihan vaan ilmasta juttu seuraa. Nyt se käy ehkä mullekin toteen, että mitä Intin jälkeen kuuluu tehdä? Meekö mä opiskelemaan, meekö mä töihin? Muutaks mä toisella paikkakunnalla? Koska mä muutan omilleni? Koska mä hankin auton, ajokortin, oman asunnon? Itse nyt, koska toi keikan aikataulu alkaa lähestyä, niin mä otan tossa kaikki kamerakalustot ja lähden kohti keikkapaikkaa, eli tuohon käytännössä niin pihan toiselle puolelle Heikkilän sotilaskotiin. Se oli nopea setti se. Siis en hirveästi voinut kuvata tuolla yhtään mitään muuta kuin sitä, mitä mä sinne menin kuvaamaan. Aika on mennyt ihan törkeä vähän. Eihän toi ollut joku pari tuntia. Yleensä se menee keikalla aika nopeasti. Mut toi oli ihan älyttömän pitkästyttävää. Ja siis tuli kuvia nyt varmaan niin kuin enemmän kuin koskaan. Siis joku varmaan, en mä tiedä, siis joku yli 1000 kuvaa kuitenkin. Koska siis oli vähän niin kuin semmonen tyyli, että pakko onnistua tyyli. Koska siellä on paljon isoja johtajia, niin sit se, että mun on pakko onnistua niissä kuvissa. Nyt ei onneksi tarvi editoida niitä kaikkia kuvia, ja en todellakaan jaksaisi, koska siis mä seisoin ihan älyttömästi tuolla. Onneksi pääsee istumaan. Mä editoin muutaman kuvan tapahtuman päähenkilöistä, ja lähetän ne vaan sähköpostissa, ja katsotaan sitten mitä mä teen. Kauhea duuni. Menipä sinne paljon aikaa. Nyt kello on itse asiassa tasan 5, ja nyt on aika lähteä kotiin. Pää hajoaa. Mua väsyttää ja itse vähän kova nälkäkin jo. Siis tää on ihan perseestä. Täällä on ihan yhtä kylmä kuin aamulla. Mut nyt täällä on vaan pimeä. Siis mä en tykkää yhtään talvesta. Jotenkin talvi on vaan perseestä. Mä en yhtään tiedä, miksi mä menin tälle bussipysäkille. Kyllä mä en yleensä mene
Mut nyt seistään täällä ainakin 10 minuuttia tässä kylmyydessä ja sen jälkeen mennään seuraavaan. Maksimoidaan semmonen kylmyys ja kipeäksi tulee mennä. Ainakin yksi asia on tässäkin hetkessä hyvä, nimittäin se, että ei tarvii mennä tuonne kasarmille enää vasta ensi vuonna. Ja itse asiassa vasta viikon päästä. Niin voi ottaa nyt viikon taas lepoa. Ei ainakaan kannata niinku yhtään siis nyt kettuille, että olisin unohtanut äsken tällä matkalla, että mulla on joku hito vlogi tänään. Mutta hei, nyt mä oon himassa. Ai että, lämmintä. Ja nyt mä heitän kaikki nää armeijavehkeet nyt taas viikoksi pois. Siis toi oli tosi rankkaa jotenkin tuo setti tänään tuolla niinku Intissä. Siis ei mikään muu oikein keikka ollut silleen raskas. Tai jotenkin tommonen. Tai sit se oli vaan tää, kun nyt ei oo hetken ollut siellä keikolla ja ollut pitkään lomaa tässä näin. Ja siis mun ruokalustahan on siis se vitun 9 tuntia aikaa. Voi olla vähän nälkä. Joten ihan siis siitä syystä nyt menen tekemään ruokaa keittiöön. Mun mielestä outoa katsoa kelloa, että siis kello on jo 6:30. Yhtäkkiä mulla tuli vähän niinku semmonen kiire. Frendi on niinku tullut hakemaan mua jo hänen luoksensa, koska pidetään semmoinen saunailta hänen kanssa tänään. Ja niin sopisin myös Fajan kanssa saunaillan sekä myös toisen Frendin kanssa yhden saunaillan tälle viikolle. Aika hauskaa, ihan silleen niinku kivaa, että nyt kun mulla on näitä lomia, ihmiset haluaa ja ehtiä nähdä minun kanssa, mikä on erittäin kiva. Sitten katsotaan mihin mun kierrätyspuskaa nää menee. Eiks nää ihan muovia, mutta nää ei oo puhdasta muovia. Niin mitä pitää tehdä? Tosiaan ajattelin tässä samalla kun syön, niin olisin editoinut tosiaan siis muutamaa videoprojektia, mitkä mulla on tässä läppärillä. Tai vaikka olisin ottanut vaikka jotain akkaria tai jotain, mutta en jaksa. En ehdi. En tiedä sitten missä välissä mä esimerkiksi editoin ne videot loppuun, tai missä välissä mä esimerkiksi editoin tänne videon. Ei se mitään, eihän näillä mikkien kiire ole, ja näillä ei koskaan mitään aikatauluakaan ole. Niin ihan sama. Mutta nyt tosiaan siis loppuu tämmönen ihme outo jäppäily. Siis kiitän tästä vuodesta. Kiitos. En tiedä ensi vuodestani yhtään mitään. Kerron sitten kun tiedän jotain ensi vuodesta, niin luultavasti tuun vielä tekemään näitä hauskoja vlogeja. Tai kaikenlaisia muita settejä tänne Metsi YouTube-kanavalle ja ylipäätään muihinkin someihin varmasti vielä ensi vuonna. Lopettelen varmaan tämän vlogin tähän, koska siis mulla on tälläkin hetkellä varmaan sellainen pieni kiire tässä. Joten joo, kiitos katsomisesta ja kiitos tästä vuodesta. Moro!